Pyörii. Ollaanko me suorassa lähetyksessä? Suorassa ollaan. Okei, täällä on Piisisen Jorma, terve, remonttireiska ja apumies Ari. Tänään poistetaan tästä takasta tää luukku. Otetaan tällä roimasti kiinni ja vähän aikaa. Näin se lähtee täältä. No niin, ja sit seuraavaksi meillä olisikin, että puretaan tää loppu. Mäpäs tosta kolatan yhden tiilen, niin voitko ottaa kuvaa sillä aikaa? Niin... No niin, apumies Ari. Mä oon ajatellut tän, että vedetään vanhoja karate-taitoja, ja sehän lähtee kaikki tästä No niin, karate annoit. Riuskasta lyönnistä. Ja näin tää homma sit etenee ja katsotaan mihin tänä iltaan asti päästään. Joo, se on niinku tiili kerrallaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos, morjens ja anteeksi.